Ei tuu ketään. Sitten seuraavaa mulle, eli jälkimmäisestä mulle pihaan. Tästä. Ja heti niin tonne päätyhyn ja suoraan sulle päin. Sitten seuraavasta välistä sulle. Olisi hetki, mulla on tuossa vaihtopiste sulle siitä. Sitten siinä on se kyltti, mikä se oli. 08 on se. 08 päätyhän tonne. Ja yhden välin toiseen ja siitä jostain jo. Joo, siitä sulle takaisin. Ja nyt otetaan se jälki, otan vielä tästä ja siitä ja sitten se 06 koska on joo. 06 ja sitten mennään niinku tästä mulle. Sitten sulle. Viimeiseen väliin ja sulle. Ja viimeinen sulle sieltä mistä ne malkakorpia ne tuloo. Ja sinne. 91. Sitten tonne tien toiselle puolelle Aquanian. Täältä mun puolelta kiertää se piha. Oikealta ei tuu ketään, no mennä vaan. Siitä sulle. Nyt sieltä tuloo sitten sieltä puolelta. Samasta sisälle takaisin. Joo, ja sitten tänne mulle. Ja nyt otetaan se toinen siitä. Se. Mulle päin. 69. Ja sitten lähtee sulle. Otetaan 69. Sulle. No, siihen ja sitten mennään tuohon tielle ja mulle päin. Joo, sitten tänne mulle päin. Tästä niin mettän läpi. Siitä. No, suoraan. Jep, sieltä vaan. Perältä sieltä ja sulle päin. No, sitten menee sun puolelle. Sinne. Päältä. Joo, ja sitten tänne mulle päin. Ja tästä ei mene aivan niin, se menee tästä jostain niin välistä, mistä ennenkin on mennyt. Joo, tästä näin mulla. Siitä. Ei, ootapas tuolta, sori. Siitähän avaa. No joo, täältä mulla. Ja sitten mulla heti tosta noin. 69. Joo. Siitä niin. 69. Joo, ja sitten uudestaan mulla. Joo, ja tätä reunaa pitkin nyt suoraan. Menee tonne noin. Ja aivan tonne, niin mistä pääsis sinne perälle, niin sieltä ennen sitä niin menee mulla tänne puskaha. Kierretään toi tuosta toi yksi kohta sieltä. Niin. Tää. Joo. Elikkä tonne noin aukolle. Sinne ja sitten sieltä aivan tosta reunasta viimeisestä välistä mulle. Elikkä tästä. Joo, siitä niin. Jep. Ja sitten menee siitä suoraan ja mulle päin. Tästä. 3-2. Joo. Joo, ja kierrä koko ajan sitä sun reunas. 3-2. Joo, eli aivan sun reunas tästä nyt teen. Joo, ja sitten tänne mulle tosta kasan, niin siitä. Niin. Joo, ja sitten mulle päin. Ja menee niinku tonne noin, sissä suoraan. Ja mun puolelta täältä nämä isot pallit. Jep, sieltä niin. Ja aivan tänne mun reunahan kiinni. Sieltä ja sitten sulle päin. Siitä niin. Ja 4-3, oota se, ei oo pakko mennä siitä, 4-3. Ja sieltä toiselta puolelta. Ja menee tonne mettähän mulle. Ihan siitä normiaukosta. Joo. Elikkä se normi... Lampu veke, saakeli kun enää. Joo, elikkä tuolta noin. Sieltä niin. Joo, sieltä se on mulle. Tänne näin, siinä on vaihtopiste. Sitten menee 8-8-8. Meet suoraan aivan tonne niin päätyhyn.
aivan sinne päätyy ja sitten sulle siitä. Joo, se. Ja sitten lähtee sulle etuvistoon. Ja ihan kunnon uraa tonne noin suoraan. Sinne niin. Ja sitten tosta niin aukon läpi siitä jostain sulle vasemmalle. Siitä on tultu joskus, elikkä ei vielä vähän eteenpäin. Eteenpäin. Tuonne noin mettän läpi sieltä. Siellä on se ura menee sinne. Joo, sieltä voi. Sutelle. Joo. Sitten tota tullaan. Odotus hetki. 4.7 menee tota niin 9.99. Mennään tonne noin ja sitten tehdään takavinoa sulle siitä jo sinne. Tosta se tulis, mutta se menee niinku tästä sulle tuosta, sinne. Tuosta. Ei, tuolta noin. Sieltä vaan läpi. Suora linja siitä. En usko, että se tuollekaan oli. Joo, suoraan. Sitten vähän sulle etuvino siitä. Ja sitten menee mulle ja tonne aivan tänne, täältä aivan jostain puskan läpi täältä. Sieltä se. Joo, ja sitten sulle ja otan vielä vähän kauempaa täältä. Joo, ja sieltä niin läpi vaan. Joo, vielä ja sitten sulle päin. Ja sen puskan jälkeen niin 04. Niin tuossa on se aharasväli tuossa niin siitä pitäisi päästä. Katsotaan sitä. Ne on niin mulle päin. No käänne. Joo, siitä vaan suora. Ei mahtu. Kyllä se mahtuu. Me vaan hissunkin. Täällä on peili kato taittunut jo ne. Anna mennä. Joo. Sitten tosta niin märästä läpi vaan ja suoraan sinne. Siitä niin. No, siinä on renkaan jälkeen. Sitä niin. Joo, ja sitten sen jälkeen niin sulle päin. Menee tuolta läpi, sori. Tosta niin tuon läpi. Ja sieltä sulle päin. Jep, sinne. Saakka 66. Joo, 66. Ja tota niin sitten lähtee mulle tänne jonnekin etuviistoon ja lähtee nyt tonne peräalueelle. Joo, siitä niin mulle päin vähän ja joo, sulle sinne ja perälle. Varoin niitä vastaan tuli, että anna mennä vaan nyt. Sitten lähtee mulle oikeelle siitä tota. Arvan. Joo. Jees. Eikä mulle tänne. Sitten lähtee etuvinoon tuosta niin tota niin. Nyt se on varmaan siitä sinne perähän. Joo, ja sitten menee vähän mulle tosta. Joo, sama siitä niin mulle tästä. Justiin näin ja sitten sulle sinne. Siinä on 75. Joo. Sinne sulle päin koko ajan taittaa tätä uraa pitkin siis, sori. Joo, uraa pitkin vaan. Sulle sinne. Joo, vielä vaan sitten sulle. Ja hetkinen, sulle piti päästä 90 jostakin. No se oli toi toinen vaan. Eiku sori, se on täältä näin. Vielä tosta nyt niitten perähän siitä. Joo. Ja sitten mulle 90 tänne pusikkoon. Onko se tosta jälkeen vittu? Oota nyt niitä sitten. Niin heti oikein. Niin heti oikein. Mä muistin, että onko se jo tämä tässä. On varmaan jo tästä näin. Joo. No, ja sitten menee tuohon polulle. Ja sitten siitä niin 10 sulle päin. Joo. Sitten niin menee niinku. Otas nyt hetkinen. Tossa oli tehti. Tosta vähän enemmän piti ottaa puskasta. Näkyykö siinä minkään näköisiä? Ei. Mene sieltä niin vaan. Joo, ei oo mitään. Sitten tosta suoraan nyt. Elikkä otan vaikka tää reunimmainen tästä. Ja sitten täällä jossain pokkaa mulle enemmän, elikkä tuolta noin. Siitä jälkeen pitkin vaan. Tänne tuolle. Mulle. Joo, sinne justi. Sinne ja sulle päin. Ja sulle siitä. Yes. 11. Joo, ja sitten suoraan siitä. Joo, tätä. Hetkinen, meneekö se tosta niin joo. Siitä vaan. Vaikka sille sun puolelle sitä uraa. Yeah. Eiku hetkinen, joo, sorpas. Onko helpompi peruuttaa? Peruuta vaan. Mennään tänne mun laitahan aivan. Ei se helpompaa ole.
laita siis. Tästä pääsee mun laitaan tänne. Pääsee. Joo, siitä niin ja tätä mun laitaan tähän. Tässä ei näy mitään, niin. Ja sieltä sulle päin. Ja vielä tästä niin, joo, siitä niin. Tästä. Ihan siitä pääsee kyllä. Tänne näin. Sinne. Juu. Katsotaan tämä täällä. Joo, ja sitten sulle sinne jo takas. Joo. Ja tota niin, tonne noin. Aivan tohon kiinni tohon juttuun ja sulle päin menee koko ajan siitä. Saako, ei tästä pääse mitenkään, ei. Sitten menee pois täältä. Ne kiertää vielä kerran. Meppä sinne vielä kerran sitä. Joo. Ja nyt menee taas niin etuvinoon tosta sulle. Joo, siitä suoraan, aivan suoraan menee nyt. Joo, aivan suoraan siitä. Ja sitten menee niinku sulle siitä. Onko siinä niin kylttiä minkään näköistä? Ei, mutta ei liian halusit heti. Joo, sinne niin. Tästä kato, se pitää terävän auttaa. Ja se, mikäköhän kyltti tuolla oli toi. Mut siitä kuitenkin meet. Ja sitten mulle päin tänne. Joo. Tässä nyt, tässä oli 7-5 se yksi tuossa. Mm-hmm. Joo, ja sitten sulle. Joo, ja pois. Pois alueelta. Joo, aivan tonne ulos. Ja sitten mennään niin, tosta kun pääset, niin 90 sulle. Mut ei oo sitä mistä ekana mentiin, vaan jälkimmäisestä. Siitä niin, se, joo siitä niin se. Joo, ja sitten mulle päin tuolta vääryystä josta, otas tästä jo. Joo, ei näy mitään tässä. Joo, ja sitten tuolta noin suoraan. Joo, joo, hanaa sitä sun reunas koko ajan. Sitten niin, tuonne noin vaan suoraan. Ja täällä käy sun puolellas, aivan siinä niin vähän kauempana, niin tekee semmosen koukun sieltä. Sinne vielä vaan enemmän. Tämän puskan kiertää sun kautta tänne muuta. Pois nyt. On kyltti. 20. Joo. Sitten menee tänne mulle päin. 20. Joo, ja pois sinne sulle. Joo, ja jatille, jattia kohde sitä sun reunaa sen mulle päin täältä. Joo, ja saa käydä leimaa sitten heti. Se on siinä samassa tolpassa, toisella sun puolella. Mikäs tota niin suora. Ihan kasaan sun puolella. Joo, saa mennä vaan. Ja sitten lähdet taittamaan tonne kohti jotain kasaa. Joo. Ootas nyt, tästä puuttuu se iso kasa, eli vielä vaan sieltä. Siitä niin tänne mulle päin. Ja sitten tästä varmaan menee mulle tänne läpi. Ja sulla on joku pikku juttu. Ootas nyt. Se voisi olla, että se on siitä läpi. Mm, niin. Kato siltä puolelta, 97. Joo. Joo, ei oo mitään. Ootapa hetkinen. 97, sitten tuolta takaa sulle. Kato, pääseekö tota tältä puolelta, tältä mun puolelta, joo. Siitä sulle päin, aivan sinne. Sitten menee kohti jotain pitkulasta isoa kasaa siihen. Joo, ja sitten sulle vasemmalle. Tästä, joo. Siitä niin, aivan tätä kiinni, tässä. Joo, sieltä välistä. Jep. Ja sitten menee pyörii tänne mulle päin tätä kasaa pitkin. Aivan tänne näin uukkaria. Joo, ja vielä koko ajan, eli mikä se on 01. Kai. Joo. Ja sitten menee siihen, siinä on stoppi ja lähtee tänne mulle päin. Joo, tästä. Näin. Ja pyörii met suoraan tota kohdi, tota kasaa kohdi. Ja menee sen, eiku niin, joo, tästä eritse vaan mulle. Sitten tuloo joku tonne noin suoraan. Joo, pikkukasa jää sulle siinä ja sitten lähtee mulle tänne näin tän kasan taakse tästä heti. Justiinä, 77. Hetki vielä. Joo. Sitten menee, jos nytten, sulle sinne. Sulle jää joku kasa ja sitten ne rakennukset. Joo, siinä on se kasa ja rakennukset jää sulle. Joku pikkuhökkeli jää mulle, eli siltä puolen. Sitten käy täällä perällä aivan. Joo, täällä. Ja sitten lähtee sulle takaisin siitä. Jo sinne niin. Jees, täydet. Sitten tonne noin mulle tota kasaa kohre ja sen reunaa pitkin sulle päin. Ja siitä ennen sitä toi kasa jää mun puolelle, eli sinne sulle siitä. Sitten kierretään joku tolppahöske, eli mun puolelta. Joo, ja sulle siitä. Kato, onko kylttiä. Ei taida olla, hei. Joo, sulle näin pyöri. Lisää.
mennään siihen tiereunahan. Ja sitten aivan tonne noin suoraan. Mennään alas sinne perälle. Joo. Aivan sinne niin. Jep. Ja sitten sieltä vaan suoraan. Heti sitten tosta, kun sä pääset siihen, niin mulle päin taittaa tänne. Ja tähän johonkin pikkukasaan ottapas nyt sitten rauhaa vähän se. Eikä joku pikkukasa heti niinku... Tekin näin, katsopas sieltä... Joo, sieltä takaa sulla. Pääseekö? No sitten mennään sieltä, kun sieltä pääsee kerran. Joo, joo, siitä niin. Joo, ja sitten sulle päin heti siitä. 65. Tossa nytteen. 65. Kurkkaas tänne mulle. Men vaan tänne suoraan ja sitten tänne mulle päin. Niin pääsikös täältä täältä takakautta? Joo, ei. Pyörähdä vaan ympäri siinä. Joo, ei se oli tuo noin. Joo, ajas siitä vaikka läpi. Okei. Täällä se 65. Jep. Ja sitten suoraan tosta. Joo, ja sinne niin suoraan. 17. Mun laitaa pitkin koko ajan. No, ehkä mun laitaa koko ajan. Ja sitten lähtee sulle jo siitä. Sulle taittaa koko ajan pyörii enemmän sulle. Joo, ja kohti jotain, niin sinne vaan enemmän. Otapas tota niin, pääseekö sen sieltä takaa? Joo, ja sieltä läpi ja mulle päin. Joo, siitä vaan. Mitä nyt siitä menee? Jep. Joo, elikkä sitten menee sulle sinne reunaan. Oho. Joo, sinne niin. Joo, ja sieltä niin. Ota sieltä vaan. Pikkasa mun puolelta tässä näin. Ei kun sori tota... siellä on tarkki. Sieltä niin läpi. Oho. 98. Ja sitten se toinen kyltti tuosta. 95. Joo. Eli tää tästä. 65. Oho, hetki. Ja sitten pois ylöspäin. Joo, takaisin ylös. Joo, anna mennä vaan. Joo, joo, anna. Joo. Sitten meet vähän eteenpäin ja tuloo ne pikkukasat. Odotas nyt sitten rauha. Tänne mulle päin, sen tolpan, niin se jää niinku sulle ja tänne mulle päin. Niin, otas nyt mites tää nyt on, elikkä joo, siitä suoraan. Joo, ja tonne noin, sieltä läpi mun mielestä. Joo, se jää siihen. Justiin näin, ja sitten lähtee niinku vielä vaan eteenpäin ja lähtee mulle etuviistoon tänne. Ja sitten sun puolelta tosta kasa vasemmalta. Joo, sieltä ja mulle päin. Heti sulle. Kato mikä kyltti siinä on. 90. Katoppa sieltä takaa vielä, pääseekö sieltä. 90. Joo. Sieltä ei taida. Joo, pääsee siitä. 90. Joo, ja sitten menee niinku tota... Joo, siitä tota... Hetkinen, toi tolppa niin piti jäädä. Mites se menee? Noin ja... Sitten tosta päädyltä vaan mulle. Kato, ettei siinä näy minkäännäköistä tarkkia tai mitä tässä välissä. Joo, ei näy mulle tänne. Ja tonne noin perähän. Siinä on vaihtopiste. Sitten 18, otas nyt sitten tarkkana. Mm-hmm. Mulle tänne. Ja nyt siitä läpi. Ja uudestaan mulle. No me kierrettiinkin sieltä pidemmän kautta. Eli siellä ei ollut nyt mitään, mutta aja vaan uusiksi. Uudestaan sieltä vaan. Oikein oikee sieltä kaukaa. Joo, tänne näin. Joo. Ja sieltä kautta. Täällä saattaa olla jotakin. Ei ehkä. Ei joo. Töys. Okei. Sitten suoraan. Ja sitten mennään, joo, elikkä suoraan tonne noin. Kohti tuota pyöräkonetta. Sitten haetaan tuon pikkukasan takaa se kyltti, kierrät mun puolelta tänne ympäri. Eli mikä kyltti siinä nyt olisi se sulle siitä.
97 ja sitten takaisin päin. 97. Joo, ja sitten mulle. Heti. Joo, tänne näin. Ootas nyt hetkinen, ei mene heti, vaan menee tuolta kauempaa tuolta. B ja sitten menee tosta. Joo, elikkä täältä ja... Eihän oo siitä mistään. No siinä on. 20. Joo, sitten suoraan ja sulle päin siitä. Rakennuksien kohdalla pikkuhöskä niin jää sun puolelle ja mennään heti siitä mulle tänne 90. Ja siitä ja mulle 9. Tänne. Ja enemmän varmaan ottaisin täältä. Joo, sieltä. Tos nyt hetkinen ja sulle päin pitäis päästä. Joo. Joo, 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 siitä pois vaan sitten. Joo, ja mulle. Ja tonne noin etuviistoon. Ja sieltä roskiksen takaa sulle. 14. Joo, ja sulle päin. 14. Joo, ja tonne noin. Ei siinä näy mitään. Ja mulle tänne ja jatille. Hop hop, vauhdilla vaan. Isoa kasaa, joka on tuolla reunassa. Tai melkein kohti sitä. Elikkä ota tästä niin nyt mulle tänne oikeelle enemmän. Joo, ja se on sitä kohde, joo, ja sitten sulle päin siitä. No, sitten menee jonkun matkaan, pitäisi päästä sulle läpi sieltä. Jos nytten. Vielä vaan. Tämä. Katsopa siitä nyt se. Elikkä 37. Sitten tässä pitäisi olla kaksi pienempi kasa sitten. Mets tänne meillä. Oliko? Oh, 37. Joo, älä mene siitä. Vaan tuonne noin. Onko se heti? Tuolta suoraan vaan tolpan asemalta. Joo, ja aivan tonne tota sitä sun laitaas. Ja menee niinku sinne vielä vaan enemmän. Ja sitten pitäisi päästä mulle 90 tästä. 72. Ja sitten lähtee sulle. Sitä niin, sitä loivasti. Ja lähtee tänne mulle tän takaa varmaan. Tai sieltä lumikasan takaa, joo. Tänne mulle päin. Ja sinne niin. Sinne suoraan, ihan oikein. Ja sitten tänne reunaa mulle. Joo. Sieltä ja sitten lähtee tota mulle. Hetkinen, tästä välistä tänne. Joo, ja sitten sulle vasemmalle. Joo, vasemmalle siitä. Sinne. Ja mulle kiertää koko ajan tätä pitkin. Tätä reuna. Joo, ei, tätä näitä on hyvä. Joo, vielä. Ja sitten menee tota... Nyt tonne noin tuolta poikelta. Ja sitten joku pikkukasakin jää sulle, eli tuosta vielä suoraan. Täältä kautta oikeastaan, joo. Vielä enemmän täältä. Ja sulle siitä sitten 90. Siihen tielle. Joo, ja sitten sinne niin suoraan perälle. Ja sulle ton puun jälkeen sumpu kauttas. Sieltä ja sitten ympäri mulle tänne tän tolpan kautta. Hetikö? Joo, tästä heti. No. Just niin sieltä välistä onko joku 7. Joo, 1-7. 17. 1-7 ja sitten menee suoraan. Vasemmalla on joku kasa, niin siihen. Ja siinä on vaihtopiste. Elikkä sen ohitte menee. Sitten on joku isompi kasa, sen ohitte. Ja sitten sulle 90 tolpan jälkeen. Ja sulle siitä. Joo, ja sitten suoraan vaan tänne näin. Sitten menee tänne niin ylös tota, sinne niin. Ja siellä kiertää mun puolelta rinkulan. Justiin sieltä vaan aivan reunaa myötäilleen sulle päin. Justiin näin ja mitään ei näy. Elikkä sulle vaan. Ja sitten pois alas. Onko tässä nyt mitään alas tulos? Mm-mm. Ei näy mulle päin. Ja enemmän mulle. Vielä vaan enemmän tänne.
Ja nyt sitten tästä seuraava väli sulle. Ootas nytte. Meneekö vielä vaan siitä? Varmaankin. Ootas hetki. 0-0. 0-0. Mene täältä seuraavasta. 0-0. Joo, katoppa sieltä tota. Joo, ei kun se onkin näin. Joo. Elikkä sieltä vaan sitten tonne perälle. Ja sulle päin. Ja sitten mennään sieltä siitä, niin joo. Ja suoraan siitä läpi. Ja sitten tonne noin toisenkin tolpan taakse ja mulle sieltä. Elikkä sieltä kuskia ja tolppien takaa mulle. Tästä siitä mulle. Sitten joku häkkyrä jää sun puolelle, elikkä toi täältä mun kautta. Justihin näin. Hetken matkaa suoraan. Sitten pitää mennä jonkun jutskannin läpi sulle oikeelle. Vielä vähän suoraan. Onko se tuolta jostain? Sulle oikeelle pitää päästä. Niinku vasemmalle siis. Joo, vielä vähän tota. Mihin se? Ota se takaspäin. Tänne näin mulle. Tota. Mistä se menee oikein? Mä pitäis vielä sieltä vähän. Ota enemmän sieltä sun kautta ja sitten tänne mulle. Hetkinen. Ei se tossa oo. Ei. Missä helvetissä se on? Siitä... Se on se rekka pysäköity siihen nyt tiellä vittu. Sieltä puolta. Seuraava siitä. Sieltä niin. Joo. No. Justiin näin, joo. Ja sitten siitä suoraan ja mulle päin. Jep. Ja 5-6. Sitten sulle sinne. Ja aivan sieltä talon takaa 5-6. Joo, täältä takaa mulle päin pyörii, joo. Puska jää sulle tai joku kasa, joo. Sen kasan vierestä. Sieltä katsotaan, ei pääse siitä mitenkään, ei pääse mulle vaan. Joo, ja sitten siihen kyltille, mikä siinä on tossa toi. Tuolta vasempaa pääsis. Se menee aika läheltä. No meneekö se tuonne vai? Tos nyt. Talo on tuossa. Mikä toi kyltti oli? 24. Voidaan me sieltä kiertää. Ei mene sieltä, vaan nyt tosta suoraan tonne. Me vaan. Ja vähän mulle tänne. Vielä vaan vähän se. Ja sitten menee sulle. Ja tosta läpi. Kohti noita kivikasoja tuolla. Niin siitä pitäisi päästä mulle, sulle päin vasemmassa. 20. Joo, 20. Joo, ja sulle vähän. Sinne niin. Hetkinen vittu. Joo. Ja sitten sulle pyörii koko ajan siitä. Joo. Joo, vielä vaan koko ajan sinne. Justiin näin. Sitten vähän joo suoraan siitä ja tonne mulle päin. Sitten täältä niin... Nyt sieltä oikein kautta. Tosta suoraan. Tuolta noin. Saatana. Ja sitten sieltä välistä. Jep. Sieltä läpi vaan. Suoraan, anatkaa kohoja mulle päin. Toi höskä jää mun puolelle. Sitten sen jälkeen ysiä mulle. Joo, tänne mulle päin enemmän. Täältä oikealta ja sulle päin. Joo, ja sitten tätä reunaa sulle siitä. On hyvä. Sitten kiertää täältä taakse mulle ja heti tänne taakse mulle edelleen. Eli rakennus jää sulle tästä mulle. Joo, sitten vaihtuu piste, mä en tiedä mikä menee. Nyt vittuu, joo suoraan vaan. 2-4 läpi. Ja sitten lähtee sulle loiva etupino. Elikkä sieltä, tota, joo tuolta noin suoraan. Joo, ja sieltä haet jonkun pikkukasan täältä reunasta. Siitä, niin sen siihen ja sitten sulle päin. Ei me tuota takaa, joo ei. Sitten tätä mun reunaa ihan vaan koko ajan. Joo. Sitä niin ja sulle vaan. Joo, ja sitten tässä on taulu, niin ne. Ja sitten sulle taakse. 5-9. Näin mä kattoisin. 5-9. Joo, heti taakse ja sitten takaisin päin. Mun reunaa. Joo. Ja nyt mennään se pitkulainen kasa, niin heti siitä vaan vasenta. Sinne sulle päin, joo. Ja heti siitä sulle ja nyt mennään sinne niinku vähän peremmälle päin. Sulle heti siitä. Joo se ja mulle päin. Joo ja sitten vähän suoraa.
sinne, niin aivan sieltä niin se kyltti, mikä tässä on. 6-2 mulle. Oho. Mulle tänne edelleen. 6-2. Rauhoita. 6-2 ja sitten mikä 17. Joo. 1-7 ja sitten suoraan vaan. Siitä reunaa pitki. Ja heti toi, kun pääset, niin sulle petuvinoo. Pikkukasoja jää 2 sun puolelle. Elikkä siitä heti sulle etuvinohon. Hetkinen, me ollaan jo niinku tossa noin. Elikkä siitä vaan suoraan. Tohon ison kasaan kiinni ja mulle tänne taakse. Tästä. Justihin näin. Ja katos nyt, menee enemmän tänne. Kasa jää sun puolelle. Sitten menee sulle päin. Siitä. Tolppa jää mulle. Elikkä menee aivan tuolta ja mulle päin. Elikkä niin. Se menee niinku tästä mulle jo. Ja sitten enemmän tänne muu. Ei kun hetkinen, ota uusiksi tänne näin. Joo. Me haetaan sieltä se. Joo joo. Anaa vaan ja... No elikkä siitä sinne justiinsa ja se sieltä hakemaan. Ja mulle. 7-2. Sitten rakennuksen läpi menee jostain kohtaa tästä aikaisemmin. 7-2. Tästä jostain, mistä pääsee. Joo, siitä vaan. Joo. No ja suoraan. Kasa jää sun puolelle. Iso kasa. Hetkinen, ota siitä välistä. Joo. No ei. Joo, ja sitten menee mulle täältä. Suoraan. Sitten menee aivan viimeiseen väliin, tonne noin hano. Ja sieltä vasemmalle. Siitä. Joo, sinne niin. Joo, menee tonne niinku mun tuonne perälle. Mutta niin. Se on kasaa koko juttu. Joo, mene sinne niin. Sieltä vaan. Joo, kyllä se menee tonne noin. Ja sitten takaisin päin sulle vaan. Joo, siitä vaan ympäri. Jep. Joo, noin mä sanoisin ja sitten taas sinne jatille vaan. Toinen kivi. Jep. Ja sitten mulle takavinoa. Sitten sinne karttingradalle. Tarkkaan tästä ei oo mitään kilpiä. Mulle taakse. Joo, ja sitten sulle. Siitä. Sitten omaa ajoa vaan. Sulle sinne sisälle. Jep, siitä niin. Sitten lähtee mulle etuvinoon. Ja sitten ensimmäisestä niin tonne karttingradalle sisälle. Elikkä siitä. Mikä siinä on? 35. Joo, sinne niin suoraan. Tonne noin ja sen takaa, sen häkkyrän takaa sulle. Sitten sun laitahan aivan sinne. Sinne niin, meet vaan sinne, joo. Täältä, ja tässä on se keskijuttu, niin sen takaa todennäköisesti. Tässä. Joo, tästä mulle. Heti sulle. Joo. Ja sitten ottaa sen, niin, otas nyt. Siinä on se kyltti, niin me otetaan se varmaan. 5-2. Mene sille puolelle. Otas tänne vielä uusiksi. On täällä vähän liukas. Onks tässä nyt mitä? Tässä on tämäkin väli. Ja nyt sitten pyöräytät kunnolla ympäri sille sulle päin. Elikkä tätä mä vaan katson, että ei tässä on mitään. Joo, suoraan vaan. Elikkä 5-2. Entäs sitten se puoli siellä? Ei näy mitään. En ainakaan näin. Joo, elikkä se tuloo tohon noin sitten suoraan. Ja sitten täältä niin vasen oikealta niin... Oikea puoli. Joo, siitä 81 läpi, joo. Ei siinä ollut muutakaan varmaan. Ei. Sitten pitäisi päästä tuonne takalenkille mulle. Eikö siis täältä kautta? Täältä ihan perin. Tänne näin. Tästä heti joo. 81. Tos nyt. Koska tuollakin on. Joo, eikö me mennään tätä näin nyt. Suoraan vaan. Sitten läpi tuolta jostain ulos tästä alueelta. Mennään vaan sieltä reiästä läpi. Ja mulle päin. Totta kai, otas nyt sitten 29. Hetki, 29.30. Joo, suoraan tästä. Ja nyt mennään tuolta aivan perältä, niin kaukaa tuolta läpi.
tänne alueelle. Vielä vaan, mistä se menee sitten täältä. Oota sieltä jo. Joo, täällä on tämä aukko. Siitä. Oho. Sitten kääntyy sulle. Menee tonne laitaan kiinni. Aivan siihen sitten sulle päin. Joo, sitä suoraan ja sitten tonne noin sinne kohti sitä heijastinta. Ja menee ulkopuolelle, eli siitä läpi. Niin siinä. Siitä niin. Ja siinä on kyltti. 6-7. Ja sitten mulle päin. 6-7. Joo, tänne ja sun laitaa siitä ja lähtee mulle etuvinoon tästä joku. Sulla on jotakin kiinni, eli tästä näin. Varo. 6-1. Oho. Joo, 6-1. Siitä läpi, justihin näin, vielä suoraa. Ja sitten pitäis tota niin, tos nyt, odota hetki. Vielä sinne päin. 0-2 on siinä, mutta... 0-2, ota tää nyt siitä suoraan. Hetkinen, tultiinko me väärästä? Taidettiin tulla, pyörätä ympäri. Miten me nyt ollaan? Nyt. Mene siitä vaan ja katsotaan vielä tänne päin. Mulle tänne. Joudut peruuttelemaan. Elikkä tuolta kauempaa sieltä vasemmalta. Ja vaan... Joo, ei sieltä pääse. Ei, tosta vaan. Joo. Tuolta pääs. Eli tämä. Joo, siitä vaan sulle. Ja sitten niin suoraan. Tossa oli 0-2, hetkonen, rauhoita siihen. 0-2 ja me mennään niinku sitten tonne noin suoraan. Siellä on joku pikku hetkinen, no tossa nyt vittu. Onko tässä mun puolella joku pikku juttu? Ei oo, mene tänne näin uusiksi. Mulle vaan. Mene sinne niin mistä tultiin. Me tosta ulos, me ollaan väärässä kohtaa, niin siitä ulos ja heti sitten tänne mulle päin, kun pääset. Siitä, joo. Niin tuonne puolelle, saatana. Siellä. Joo, täältä mulle. 9-2. Joo, siitä suoraan. 9-2. Ja sitten täältä niin joku, joo, siitä suoraan vaan. Ja mulle päin tän jälkeen. Tänne mulle. Sun laitaas kiinni. Hop hop. Sun laitaas. Joo. Sitten mulle päin. Sitten sulle jää joku pikkuhäkkyrä. Joo, elikkä siitä niin. Ja sulla on joku pikkuhäkkyrä siinä tota. Hetkonen, rauhoita. Mikä? Joo, me mennään tosta läpi nytte. Mennään. Joo. Ei kun hetkinen, me ollaan täällä nyt. Ei vitussa, saatana. Ei. Tultiin väärästä kohtaa. Perkeles. Joo, aivan väärässä kohtaa. Ota uusiksi siitä, rauhas vaan. Mennään nyt. Ja sinne suoraan, tuolta takakautta. Ja tästä mulle. Joo. Ja sitten hanaa. Sitten sen niin oikeelta. Tai sieltä puolelta. Mulle päin. Justihin näin. Ja nyt sitten heti tästä mulle. Jes, ja sitten suoraan. Odotan nyt hetki. Miten vittu sen menee toi saatana, kun se menis niinku pidemmältä. Ajapas tonne nyt sinne niin. Vai onko se tästä läpi saatana? 5-2. Se on siitä läpi ja sitten tonne noin. Pakko se on olla näin. Ei. Mä sieltä nyt sitten. Katsopa nyt tota niin ne 5-2. Sitten mennään niinku tästä läpi. 81. 5-2-81. Sitten tonne sulle ja sieltä perälenkille. Joo, tää oli se. Justi. Joo, mulle tästä nyt vittu. Nyt varmaan noin oli. Joo, ja sitten hanaava. Joo, sieltä niin, ja perältä mulle. Antaa mennä vaan. 0-8.
passi. Joo. Odota. Vittu. Aika 30. Siitä sun reunas. Joo. Varoitko saatana niitä? Mene vaan. Menkää. Sinne niin, sun reunas, hoppa. Nyt vielä vaan kauaks tonne. Eiku sori, joo, tästä nyt pyöräytä takaisin vaan jo. Tänne mulle päin kaikki. Me mennään tuosta kans niin sisällä. Se katoppa sinne päin. Se oli varmaan ehkä... Pääseekö tästä jostain sisälle? Tästä pääsyy, tosta pääsyy. Se on siitä sitten. Tuosta, niin sit on huomioon. Niin. Joo. Siitä ja sitten niin... Menee tänne mun puolta. Tästä ja tänne mulle päin. Ja sitten se pyörähtää tänne mulle enemmän. Joo, ja sitten sulle sinne. Tuoskaan näy mitä. Oliko tuolla nurkassa jotakin? Hetken, käydä hakeessa tuolta tossa on varmaan kyltit, niin pyöräytä uusiksi tänne. Tuolta kautta, kun tossa on kyltit tossa välissä, niin täältä ja mulle. Yes. Joo, täältä näin. Mistä sen, kun saakeli kun ei näin? Siitä. 2 kuukautta. Joo, ja sitten sulle päin. Joo, sinne niin. Ja sinne sitten perältä sulle päin. Tuosta noin päärryltä sulle. Ihan suoraan. Niin. Siitä niin sulle. 3-1, 3-2. Sitten menee taas siitä välistä sulle suoraan. 90, joo. Eli 6. Odota hetki, mä tulkitteen. Mä sanoisin, että se on se 6-1. Mutta sitten tuolla on toi 04. 6-1-04. Itse asiassa se voi olla se 04 helposti. Ota molemmat. 6-1-0. Mä en 04. Joo, me sieltä katsotaan miten se toimii. Joo. Ja sitten mulle. Joo, se oli justiin näin. Sitten sinne päätyi ja sulle heti 90. Aivan tiukka siitä heti. Se. Joo, ja sitten tonne niin vielä vaan edemmäks. Vielä vaan. Ja sitten mulle tuolta päädystä mulle päin aivan tänne. Ja metalle ja on juttu heti mulle tänne. Joo, ei siitä niin suoraan. Ja sitten tosta niin sulle. Menee tuolta. Ei oo siitä, vaan täältä näin. Siitä pyörii sulle. Sitten täältä niin mulle oikealle pääsee pois. Tästä nurkasta. Joo. Ja mulle. 3-2. Odota hetki. 3-2. Suoraan vaan. Aivan sinne perälle viimeisestä, niin mulle sitten sisälle. Jos nyt. Ja se on se täällä se viimeinen. Täytyy olla. Ja mulle. Siitä. Ja sitten menee sulla tohon laitahan vaan kiinni. Joo, ja sitten tonne noin aivan vauhdilla tonne nurkkahan. Ja sitten sieltä läpi joo itse asiassa kyllä. 6-7. Joo, ja sitten mulle päin. 6. Eiku sori vittu, mä rupesin lukemaan nyt väärää. Sori. Mene tuolta noin vaan. Hop. Aivan sitä reunaa pitkin uusiksi. Vittu väärää kuva. Hyvin sopi, kato toi. Mennään tästä. Tuolta noin. No ja sitten tänne mulle. No, mennään tuonne. Joo, sieltä vaan. Perkeles. Elikkä ekasta tästä sitten mulle, kun pääset. Se on se vielä vaan. Tässä. Joo. Sitten menee... Ei vittu, ei ollut sekään satana. Ota vaan ja mene takaisin siitä samasta. Se on se seuraava sitten. Joo, tänne mulle ja vielä se seuraava. Tässä. Se ja sitten siitä suoraan ja sen takaa sulle päin. Sinne. Pyörii. 30 ja mulla heti tänne. Sitten ulos tosta. 30.
niin tännepää ja ulos sieltä ja tosta. Tuossa. Joo. Sitten sitä laitaa pitkin hanaa tänne mulle. No. Mikä siinä on se 6-7 vai mikä se on? 6-7. No 6-7. Mulle lähtee. Ja nyt mennään siitä kyltin läpi. Mistä niistä? Tästä. No 6-1. 6-1. Ja sitten otetaan se 6-1 ja... Osas nyt... Olikos tässä joku 0-2 oli mun mielestä? Oh. Joo, 0-2. Mennäänkö siitä? Mene siitä läpi. Ja sitten pyöräytät siitä, niin me vähän kauempaa ja pyöräytä ympäri sulle päin. Sulle sinne niin taakse. Siinä ympäri. Hop, hop, hop. Ja sitten tonne noin. Kohti suoraan nurkkaa ja nurkasta vasemmalle ja sitten jatille. Hop, hop. En mä usko, että tosta nyt mitään noin, vaan se on näin ja sitten sulle ja sulle. Noin mä vähän sen sanoisin. Sitten jatille vaan. Lähti kävelemään. Se on täällä mulla päin sitten. Mulle. Totta kai sulla. Joo. Ja siihen saa leipät.